No niin, ja tervetuloa uudelle videolle. Mä en pidättele teitä kauaa, mulla on ihan vaan nopea asia ennen kuin video alkaa. Chicago Drifti 26, niin niiden liput on ymmärtääkseni nyt tänään tulossa myyntiin, kun mä tätä kuvaan. Ja niillä on menossa Black Week, ja se on kuulemma ainoa lippualennus nyt sitten tämä. Eli käykää ostamassa lippunne ensi kesän tapahtumaa alennetulla hinnalla. Ja pidemmittä puheitta mä päästän teidät nyt videon pariin. Tää on tulee nyt tämmöisenä pienenä viime kesän fiilistelypätkänä. Mutta joo, mennään katsomaan video ja mä ehkä todennäköisesti höpisen teille sitten vielä sen jälkeen. Tässä ehkä vähän karsia tätä pärssiä. Vähän tommonen kyntteri. Sä näytät pikkusen murselta. Onko sulla mitään kampaa? Olisikohan Hannalla mitään rimmeriä? Mursus ei ois. Vittu. Pitäis ehkä vähänkään rimmat. Jumalauta, ois vähän komea, kun ois vielä avokypärä semmonen. Tulis tuolle. On kyllä vähän raju. Kun on semmonen omaileva se kekäruuspeli. Joo. Pilotit päähän ja... Pitäisikö meidän poiketa siitä paraatista? Käydään nopea trimmaan sun naama. Katsotaan nyt. Toi on tosi persoonallinen. Katsotaan nyt, että jos huomenna ajetaan, niin voisihan sitten vähän sen... Jos. Siis kun? Niin mä ajattelin, että mä kuulin väärin. Kun? Niin kun huomenna ajetaan, niin sitten kun on tuon 16 kun lähikuva. Ei yhtään kylmä täällä. Sitten. Mulla oli kyllä niin hyvä lämpöpatteri kyllä viime yönä. No niin päin. Oliko sulla päällä? Oli se siinä. Naamat vastakkain oltiin siellä, kuoristettiin molemmat. Sä sait pädi. Mä kävin päin. Kävi siinä munkin sängyn vieressä, oli pitkään siinä, mutta se otettu vittuhan. Ei heräyttää mihinkään. Sä saat kyllä ensi yönä Vladu olla sit hodaris kyllä varmaan Piiankaan. Varmaan kun se ilmapatka vähän tyhjenee. Niin ja Meri menee varmaan kans nukkuun samalle ilmapatjalle. Eemi huusi jo eilen illalla, kun oltiin kaikki sängyt. Vladu, voidaanko me vielä vaihtaa? Sä olit vielä ihan kohteliaasti Vladulle silloin kun Sanotaanko, että siellä huoneessa se lehmän talja alkoi näyttää siinä yöllä aika pehmeältä. Onko se niin kova se sänky? On. Mä tuun en tuu väliin, mutta No, tuu Piian puolelle. Piian väliin mahtuu. Ootko ikinä... Pia on aamulla semmonen hodari siellä. Ootko ikinä nukkunut vetekalla ilman patjaa? No ei se nyt niin Tää on mukava. paha oo. Kuka nyt patjaa tarvii? Voit nukkua tässä maassa, jos ei kuule vetekaan ilman patjaa kelpaa. Olen sinne parvekkeelle. Eli leveämmäksi siihen touch and golle, eikä semmoista tuikkasua, vaan suoraa täysiä. Täysiä! Anteeksi, mä en kuulu. Mitä sä sanoit? Me ajetaan vaan ja ainoastaan yksi lajitteluveto. Kyllä. Eli ei ajeta kahta. Ja lajittelusta siitä pääsee ensimmäiset olikohan nyt 25 menee, eli 24 menee suoraan huomiselle kaavioon. Ja siitä sitten niin kuin ne 25-45, mä en muista, että onko 45 kuskia, any case, niin ne karsii tänään. Tänään ajetaan top 16 kaavio niin kuin sen häntäpään niin kuin suhteen. Ja niistä sitten tohon hyppyyn, jos menee takarenkaat, niin sit käy noin. Mut se ei vetä siihen seinään. Joo. 24 lajittelun parasta pääsee suoraan huomiselle
kaavioon. Ja tänään 25 -X, niin ne ajaa tänään top 16 kaavion tänään illalla. Ja sieltä 8, niinku top 8, pääsee huomiselle 3-2. Ja ne 8, tai siis paljon siellä nyt on, niin ne sit niinku tippuu pois. Periaatteessa siis sillä tavalla, että vaikka sä ajaisit nollat tänään siitä sun yhdestä lajitteluvenosta, sä voit päästä kaavioon. Eli siellä on silleen, että riippuu, että paljon nollia on, mutta jos ajat nollat ja nollaat vasta vedon lopussa, niin sulla on chanssi päästä kaavioon niin kuin sillä, että sä voitat sit tänään siellä, niin kuin, sä pääset siihen iltakaavioon ja sit sä voitat siellä, niin sä pääset huomiselle kaavioon, vaikka sä ajaisit lajittelusta nollat. Tai silleen, se on vähän hankalasti. Se menee silleen, että sit jos on vaikka 10 nollaa, että 10 kuskia ajaa nollat lajittelusta, niin sieltä katsotaan sen mukaan parhaat, ketkä pääsee tänään kaavioon, on ne, jotka vetää pisimmän vedon nollaamatta. Jos sä nollaat heti tässä, sä oot päässyt tähän asti rataa. Jos sä nollaat vastuulla ihan lopussa, niin sä oot ajanut lähestulkoon, että se, ne merkkaa, jos sä oot nollat, niin ne merkkaa X-paperiin, missä kohtaa oot nollannut. Ja ne, ketkä pääsee pisimmälle rataa nollaamatta, pääsee kaavioon. Se ei kerro, ne just sanoi siellä ohjelmakokouksessa, että se ei kerro siitä, että kuinka hyvä sun veto oli, mutta jollain se on pakko karsia ne nollat. Auto prepare Toyota. Voiko kertoa uudestaan? Meillä ottaa pakoputki kiinni starttiin sen verran, että se on siinä herätteen napaa vasten se pakoputki, niin se polttaa aina tuon startin sulakkeen. Aja. Se on meillä nyt ongelma. Ei parannu saanut. Eka lajittelu. Niin. Katsotaan miten käy. Onko veikkauksia? 95. 95. Onko veikkauksia? 96. Janne, onko veikkauksia? 80. Voittaja saa palkinnon. Toivotaan, että se ei ole Janne. Vaatimaton ja nöyrä. Vamos. V8 Toyota kestää. Bemarin V8 voimaa ahdettuma ja Emi on kanssa ollut aina semmonen niinku näyttävä kuski, ei vedetä semmosia puolia. Bemarin V8 töihin, ykkösluokka siellä vähän vajaaksi, kakkosen tuhavaan kulmi kaastiin ja nyt se on jotain kävi. Joo, ei toimi. Kyllä se toimi. Jotakin on. Mitä se oli? Puustka. Ahto liikaan. Moottorin ohjaus löi pelit seis. Ohjausletku. Tukkaportin ohjausletku oli irti. Letku. Molemmat. Tää ei ollut millään niitilä, kun se oli siellä höhtöllään, mutta ei tehnyt mitään. Kyllä, ja seuraava pari siellä lämmittelemässä renkaita. Niin kuin arveltiin ja oletettiinkin, niin siellä Birger Kiiren virolaiskuljettaja Eemi Harma sitten Hämeenkyröstä Pirkanmaalta. Ja Birger Kiiren liidikuski Eemi Harma Chasey. Ja
Birger Kiirenhän oli lajittelu 27, tänään 71 pistettä, kun Eemi Härmä oli nollakerholaisia, mutta toiseksi paras nollakerholaisista. Ja Asko sieltä ottaa komennot vielä vastaan. Ja näin sieltä haetaan lähetysasento päälle ja näin mennään liikkeelle. Birger Kiiren edellä, Eemi Härmä seuraa. Eemi Härmällä jäi vähän niin kuin myöhästys tuo lähtö, mutta molemmilla nyt kyllä haasteita tuohon kakkosboksiin tullessa. Kakkosboksin loppupuolella sitten Eemi Härmä pääsee lähemmäksi. Kiiren menee edellä vähän kulmikkaasti 4-5 väliä. Hidastelee siihen vitosklipille tullessa ja eipä ollut erikoinen veto kummaltakaan. No joo, sanotaan näin, että siinä oli Eemillä vähän ongelmaa päästä kunnolla tuolta alusta mukaan tuohon. Meinaa Kiirendi lähtee väkisellä karkuun siitä, kun ykkösklipiin ohi mennään. Mutta sitten taas vastaavasti, kun mennään siihen kakkosklipille, niin siinä on Kiirendillä ongelmaa ja sitä myöten Eemi saa sitten siinä Kiirendin kiinni aika mukavasti. Kolmosklippi löytyy hyvin sieltä. Sitten kun lähdetään nelosen läpi tulemaan, se menee ihan ok molemmilla. Mutta mitä tapahtuu tuossa vitosklipin alussa, koska siinä aika reilusti Kiirendi mun mielestä käyttää vasemman jalan jarrua. Joo. Vauhti jopa vähän himmautuu siinä. Johtuuko siitä nuo Eemi ongelmat sitten tuossa vitosalueella vai onko ne itse aiheutettua? Eli säikähtääkö se, että meinaa mennä siinä vähän niin sanotusti selkään vai mitä siinä oikein tapahtuu? Katsotaan vielä tulee tuosta ehkä, no ei saatu enää uusintaa siitä, mutta tuomaristopa sitä pyörittelee siellä, niin näkee sitten tarkemmin sen tilanteen. Eemi Härmä edellä, Birger Kiiren perässä. Ensimmäisen vedon merkinnät on tuomaristopuolelta varmaan paperilla. Tuomaristo varmasti käy siellä läpi vielä vähän sitä vitosklippialueen tapahtumia. Sille se vähän vaikuttaa, kun ei ole Askolle vielä lupaa tullut, mutta nyt on päätös saatu tehtyä. Autot matkaa. Eemi Härmä edellä, Birger Kiiren seuraa. Ja nyt on hyvän näköistä. Kiiren menee vähän pitkäksi kyllä ykkösklipin jälkeen, mutta saa pelastettua siihen viereen ja kakkosella tullaan sitten kylki kyljessä. Siitä sitten puolenvaihto kolmonen. Ja muuri viereen nelonen ja Birger Kiiren tulee siinä 3-4 välillä aika suoraa linjaa. Eemi Härmä menee edellä ihan hyvän näköisesti. Nyt pikkasen jotain haasteita hänellä. Mitä siellä nyt oikein, Timo, tapahtuu? Minusta Eemi ajoi erittäin hyvän liidivedon tähän paikkaan. Kyllä. Ahnehtiko nyt Birger Kiiren? Kyllä se sille minun silmään vaikutti ja onneksi me saadaan uusinta siitä, niin päästään vähän tarkemmin katsomaan, mutta minä en nähnyt liidissä mitään, että olisi ollut ongelmaa. Eemi tulee tosi hyvin, ihan pientä korjaamista tuossa ykkös-kakkos suunnanvaihossa. Kyllä, mutta kyllä. Muuten tosi hyvä liidi. Kiirendi oikoo tuossa sanotaan kolmosella jonkun verran ja ennen nelosta tulee jopa ihan suoraan. Kyllä. Ja mitä tapahtuu täällä vitosen loppupuolella? Eemi tulee siellä, jarruvalot vähän välähtää siinä, mutta hidastaako Eemi siinä vai tuleeko Kiirendi päälle? En osaa sanoa kyllä nyt, että onneksi ei tarvikaan. Että kumpiko siinä tapahtuu, mutta sanotaan näin, että jarruvalot siinä välähtää, mutta minä en näe tuossa mitään tarvetta Eemille jarruttaa, koska ei ole niin kiinni vallissa, ajolinja on ihan hyvä, vasemman jalan jarrulla ehkä yritti vähän sitoa, mutta käykö sitten niin, että polkaisee vähän turhan reippaasti jarrua siinä ja pahimmassa tapauksessa samaan aikaan Kiirendi tekee loppuhyökkäyksen. Okay, Birger, give me your quick thoughts about the race. I love Finland. It's very nice to be here. I will be back anytime. Anytime? Yeah. Okay, let's see if you go quick. No Eemi, mikä oli tuossa Chasessa vitosklipillä? Pojat selostamossa mietti, että tapahtuiko se jotain erikoista? Mä unohdin ainakin vaihtaa pienemmälle, mutta en mä tiedä mitä siinä sitten tapahtuu. En tiedä, katsotaan. Muuten ajo meni ihan mallikkaasti. Joo, kiitos. Ja nyt odotellaan tuomariston täplien liikettä, mihin suuntaan lähtee palkit liikkumaan. Joo, kyllä siinä on tiukka pari miettiä varmasti kummanko sieltä jatkoon saa ja tarkasti käydään läpi nyt, että molemmat vedot oli lajinsa rikkonaisia.
Joo, kyllä. Ei ole helppo tuomareillekaan. Mikä on tilanne, mihin suuntaan tääpälät liikkuu vai liikkuuko ne mihinkään suuntaan? Joka tarkoittaisi siinä tapauksessa sitten päivän ensimmäistä uusintaa. Niin, ja kuinka paljon virheitä tietysti siellä katsotaan, mutta kuinka paljon on ja onko joku virhe isompi kuin joku toinen virhe, niin sitä kautta se sitten selviää, että meneekö jompikumpi jatkoon vai mennäänkö. Ja tästä löytyi vaan jatkoon Eemi Härmä. Olofssonin edellinen veto oli kyllä aikamoista taistelua, niin saattaa olla hivenen haasteellista tässä, mutta voihan se olla, että laitteet on saatu parempaa iskuun. Eemi Härmä Birger Kiirendiä vastaan oli ihan semmonen suht tasokas veto. Kyllä se oli hyvä veto ja varsinkin se Eemin liidiveto, niin sehän oli todella hyvä. Todella hyvä, niin nyt on kyllä odotettavissa ihan laadukasta vetoa varmasti tässä. Kyllä, ja nyt näkyy tää, mistä puhuttiin näistä vanteista. On erikoisen näköiset nämä Olofssonin vanteet. Siellä on huomattava osa maalattu mustaksi. No näytti ihan joltain kiihdytysauto. Mutta nyt mennään Olofsson edellä, Härmä perässä. Ensimmäinen boksi kyllä molemmilla aika haasteellista ja kovin kulmikas on molemmilla lähestyminen ja saapuminen tuohon kakkosboksiin. Sen jälkeen nyt sitten onko tää vähän helpompaa osuutta tai jotain, mutta näyttää vähän paremmalta. Eemi sieltä sitten tulee vähän, noniin, jotain kävi. Jotakin kävi Eemillä siinä perässä. Mä luulen, että Eemi jätti vähän nyt rakoa ja kuvitteli, että Olofssoni menee paljon hitaammin, koska näytti nyt, että nyt oli selkeästi Olofssonilla enemmän vauhtia kuin edellisessä parissa. Ja sitä myöten varmaan vähän hämääntyi Härmän ajaminen siinä, että toki Eemi joutuu parikin kertaa siinä nostelemaan kaasulta pois ja ei oikein meinaa saada pysymään sitten luisussa enää, että siellä on sen verran kovaa vetopitoa tuolla autossa ja takarenkassa tosiaan sitä pitoa, niin jos sä nostat jalan siltä kaasulta kokonaan, niin se auto kyllä oikein sitten tosi helposti siinä vaiheessa. Joo, niin siinä taisi vitosklipillä nimenomaan käydä. Joo, kyllä se sille vähän täältä näytti, että liidi oli nyt Olofssonilla huomattavan paljon paremmin kuin aikaisemmissa vedoissa. Mutta ei se nyt edelleenkään vielä mikään täydellinen ollut, mutta semmoinen seurattavissa oleva veto jo hyvinkin. Kyllä. Mutta näytti kyllä siltä, että niinku hankalasti seurattavissa oleva. Että no kyllä, mutta tietysti se on seuraavan kuljettajan ongelma. Sekin on kyllä ihan totta, mutta sitten taas jos veto on hankalasti seurattavissa ja takana ajava joutuu tekemään sen takia virheitä, niin se kyllä silloin luetaan edessä ajavan virheeksi. Näinpä. Ja siellä melko varmasti tuomaristo nyt hetken aikaa joutuu käymään tätä äskeistä vetoa läpi, että mitä siellä oikein todellisuudessa tapahtui tuolla radalla äsken. Näin sieltä Asko pistää autot toisinpäin matkaa. Eemi Härmä edellä, Jim Olofsson seuraa. No nyt on vähän laadukkaamman näköinen lähtö. No nyt on sitten todella kulmikkaan näköistä Olofssonin suorittaminen. Eemi jälleen hyvän näköistä liidivetoa, mutta chaseissa nyt on Eemillä oli Kiirendinkin kanssa jonkun verran ongelmia, mutta nyt taas oma liidiveto niin on ihan hyvän näköistä. Okei, pikkasen olisi syvemmällä saanut olla ja vähemmän kulmikasta tuo vitonen, mutta kyllä, hyvän näköinen veto se oli Eemiltä tähän paikkaan, kun hankala oli tuo seuraaminen äsken, mutta nyt sitten taas kyllä liidin paukutti tulemaan sieltä todella hyvin ja tyylikkäästi. Vitosklipillä oli pienimuotoista ongelmaa, vähän korjailua, ei oikein meinannut pysyä siellä klipin siellä syvällä kunnolla, mutta muuten ihan hyvän näköinen. Sitten taas Olofssonilla perässä vähän vastaavalla tavalla tuommoista hieman kantikasta ja hakemista, niin kuin oli Eemillä seuratessa. Että minkä verran tuomaristo löytää siinä virheitä sitten. Toki täytyy muistaa, että Eemillä oli semmoinen rehellinen oikeneminen siinä perässä. Kyllä. Mutta taas kuinka tuomaristo sen näkee. Näkeekö ne, että Olofssonilla kyykkäsi vauhti liikaa siinä, että polki vasemman jalan jarrulla niin paljon vasten? Joo, mennään taskumatin kuulumisiin.
Eemi, sehän parantaa kuin sikajuoksua toi liidi. No liidi paranee. Mä menin vähän vivuissa sekaisin siinä chaseissa vikaskurviset. Mutta liidi oli hyvä joo. No mut hei, huominen on varma ja tänään mut hei 2 tonnia kiikaris, eiks oo? Oi joo, mutta kyllä mä veikkaan, että toi Ruotsin mestari sen vei. No jätetään se tuomareitten päätettäväksi. Hankala oli tuo seuraaminen äsken, mutta nyt sitten taas kyllä liidin paukutti tulemaan sieltä todella hyvin ja tyylikkäästi. Vitos kantikasta ja tuomari. No liidi paranee. Mä menin Niillä kyykkäsi vauhti liikaa siinä, että polki vasemman jalan jarrulla niin paljon vasti. Joo, mennään Taskumatin kuulumisiin. No Eemi, sehän parantaa kuin sikajuoksua toi liidi. No liidi paranee. Mä menin vähän vivuissa sekaisin siinä chaseissa vikaskurviset. Mutta liidi oli hyvä joo. No mut hei, huominen on varma ja tänään mut hei 2 tonnia kiikaris, eiks oo? Oi joo, mutta kyllä mä veikkaan, että toi Ruotsin mestari sen vei. No jätetään se tuomareitten päätettäväksi. Eemi think that you are better now. He? Yeah. Oh, he's really good. The car works good now. So, but it's the first laps on new tires because we don't have enough of the other tires. So we will see. Molemmat oli sitä mieltä, että toinen oli hyvä. Katsotaan mitä mieltä tuomaristo on. No nyt saadaan täplät näkyville, mihin suuntaan ne kääntyvät. Molemmat kuljettajat on kovin miettelijän näköisenä. Nythän on nimet tuossa kuvaruudusta eri päin kuin sitten kuljettaja sijainti. Eli kuvassa vasemmalla puolella on Jim Olofsson ja oikealla puolella Eemi Härmä. Ei se ole tuomareillekaan ihan itsestään selvä. Ei varmasti ole ja en niin kuin vääränä näkisi tällä meidän tuomaroinnilla one more timeakaan tästä vaiheesta. Ja tästä parista jatkoon Jim Olofsson. No nyt se grafiikkakin se vahvistaa vielä. Olofsson jatkaa, Härmä lähtee valmistautumaan huomiseen päivään. No mä jätin haalarin päälle, kun tajusin, että mulla on kaikki paremmat vaatteet siellä Hannalla. No, mutta se on ihan ok. No toi on varmaan sun kallein vaate, mitä sulta löytyy. Niin, no joo.
Tää mun tablettitelinäni nyt mukaan, niin mun täytyy soveltaa tähän. Sainko mä nyt niinku periaatteessa potkut? Käytännössä. Tieten. Älä syytä mua. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Chasin kun saa vielä natsaa. Sekin näyttää koko ajan paremmalta ja paremmalta. No, mä koitan siinä aina vaan joka verralla vähän muuttaa juttuja. No se kaikki tiedätkö näin, kun sanoit, mä koitan vähän semmoista uutta juttua siellä tikalle muurille, otin kaikki siellä. No niin. Kukaan ei hengitä. Vähän semmoista timantin hiontaa. Älä suvi niin kamalasti niitä renkaita ei tee. Hirveä homma, koko ajan vaihtaa renkaita. Meidän tunkkikin on vittu rikki. Oh no. Niitäkin on pyörärikki. Niin on, niitäkin on. Hei, nyt me mennään. Ensimmäinen pari, Ville Kaukonen, Eemi Härmä. Ville tuleekin siihen omaa paikkansa lähdölle. No nyt on vähän riskaa peliä. Kato, Villellä on kamera laitettu takapuskuriin. Katsotaan, onko kamera suorituksen loppuun asti matkassa mukana, kun se on tuolla auton viimeisessä kohdassa kiinni. Joo, siinä ei paljon tarvi linja mennä leveäksi, kun se karkaa siitä, mutta jos Ville suorittaa samalla tavalla kuin on suorittanut eilen ja tänään reeneissä, niin siinä se tököttää vielä paikallaan vetojen jälkeen. Just näin, Ville lähtee ensin edelle lajittelun ykkönen. Kaukonen 96 pistettä eilen suoriutui. Eemi Härmä sitten haastamaan Villeä. Molemmilla vuosien kokemus driftingistä. Ja molemmilla on uudistuksia tehty talven mittaan. Villeläinen näytti ainakin olevan hyvin toiminnassa ne uusinnat. Nyt mennään palloa pyörimään. Ja sieltä tullaan ensimmäiseen boksiin. Ville menee hienosti. Sieltä sitten kakkosboksiin. Ja ihan hivenen, jos haluaa mennä pieniin hiusten halkomisiin. Oisin voinut vähän syvemmältä mennä sisään, mutta kyllähän Ville näyttää taas semmoista oletukseltaan 90 pisteen vetoa tai yli 90 pisteen vetoa. Härmällä haasteita takana ja Ville kovalla kulmalla suorituksen loppuun. Kaukonen jatkaa siitä, mihin eilen jäi. Erittäin varmaa, hyvän näköistä liidivetoa ja ei mitään isompaa ongelmaa. Tuomarista kyllä ei paljon pysty Villetä pisteitä lähtemään rokottamaan. Eemi olisi saanut pikkusen rohkeammin lähteä heti siihen kakkosklipiin alkuun tuohon kiinni Villelle, että yrittää oikoa vähän tuossa ykköseltä pääsisi mukaan, mutta sitten ei saa avattua kaasua tuohon kakkosklipille ihan riittävän aikaiseen. Tuossa kakkosen loppuosassa pääsee jo siihen, sanotaan parin metrin päähän, mutta sitten taas kolmos-nelosklippi alueen välillä on vähän ongelmissa ja sitten joutuu käyttämään kaasua pois ja vitosklippi alueelle ei enää mukana taho oikein kunnolla pysyä. Justiinsa näin, mutta toisinpäin on vielä ohjelmassa kuvio. Nyt Ville pitää sitten malttaa. Varmasti spotteri on kertonut, mikä on tilanne, että suuri etu on siellä, mutta suorittaa se pitää myös Chase-homma ja hänellä auto liikkuu liukkaasti ja hyvin. Mutta niin pieni ero siellä kuitenkin on vielä, että kyllä siihen on pakko lähteä lähelle seuraamaan. Jos rakoa alkaa jättämään, niin sit joutuu itse oikomaan ja silloin ei kyllä tule riittämään. Eli ihan joutuu kaiken laittamaan pelin Ville. Joo, just näin. Näin on kuskit valmiina ja matkaa ja tässähän on tuttu kuvio. Pari ajan vaiheessa seuraava Chase-kuljettaja saa vähän ottaa niin sanottua varaslähtöä ja sitä kautta sitten hakea paikka ja Villehän hakee hienosti paikka. Härmä menee edellä hyvin, mutta Kaukonen tulee tosi lähellä siinä puolenvaihto 2-3 välillä sitten 4 ja Ville tulee jälleen iholle siinä pientä kulmasäätelyä molemmilla tuolla vitosklipin alueella, mutta onhan hienon näköistä jo heti ensimmäinen veto ja ihan kiva aloitus heti. No kyllä todellakin on kiva aloitus. Eemi ajaa edessä hyvän vedon. Ei oo siinäkään mitään isompaa sanomasta. Ihan pieniä noita korjauksia siellä vähän näkyy, mutta
pääpiirteittäin todella hyvän näköinen tyylikäs veto. Kaukonen pääsee pikkasen paremmalla ätäkillä tuossa chase-vaiheessa heti sitä kakkosklipin alusta kyljelle kiinni ja saa haettua tämän kolmosklipin alueenkin tuolta paremmin ulkoa ja sitä myötä ajaa itsensä paremmalle linjalle siihen 4- ja 5-klipille ja tulee siinä sellaisen 1,5 metrin päässä ja maaliviivalla onkin jo sitten ihan kyleessä kiinni. Tosi hieno veto. Ja tässä top 3-2 vaiheessa ei vielä haastatteluja tehdä. Ville näköjään päästään autoon ja siirtymään varikkoa kohden, mutta antaa mennä vaan. Nyt sitten tuomaristo käsittelee ja screenillä näkyy mihin suuntaan Vipstagit siirtyvät ja täältä tietysti se myös äänimuotoisesti kerrotaan ja pelikanssin lippu näyttää se viimeistään. Katsotaan mihin suuntaan palikat liikkuvat ruudulla. Tommi, Toffi ja Robie tuomarit. Tommi Kojo, Toffi Snellman ja Robie Nishida. Japanialaiskuljettaja. Ja Ville Kaukonen jatkaa. Eemi Harma lähtee pakkaamaan. Ville Kaukonen top 16. Täysin ansaitusti. No kyllä se meni ihan just niin kuin myökissä siitä katsottiin. Villellä ei ollut liidissä käytännössä virheitä ollenkaan. Ja seissas kyllä niin hyvin varmasti kuin tuossa pystyy. Niin jos nyt haluaa vielä vähän parantaa kilpailun jatkoa ajatellen, niin pyrkii vielä metriä lähemmäksi menemään. Ja sit se on ihan täydellistä se chase-ajokin. Mutta kehityskaari, mitä Eemi Harma tämän viikonlopun aikana eilisen ensimmäisistä vedoista ja treenivedoista ja siihen nähden lajittelusta, niin kyllä se Eemilläkin rupeaa uudelleen rakennettu auto osumaan. Kyllä todellakin alkaa löytymään, että ei tuo nyt päivänselvää ollut lähtökohtaisesti. No niin, siinä oli sitten viime vuoden, eli tämän vuoden edellinen, miten mä sen sanon. Mutta kumminkin Chicago Drift 25 meidän osalta ei mennyt ihan niin kuin toivottiin. Niin kuljetusauton matkalla kisapaikalle, sen kanssa oli haasteita ja kilpurin kanssa oli haasteita ja sitten vielä kuvaajalla iski aika paha hammassärky siinä ja sitä käytettiin lääkärissä siellä, tai hammaslääkärissä siellä Lahdessa ja kesken kisapäivän ja se on nyt toi video vähän tuli silloin mitä tuli. Toivotaan, että päästään seuraavaan Chicago Driftiin ja ylipäätään sitten päästään sinne silleen paremmin valmistautuneena ja paremmalla onnella. Ajo maistui ja rata oli hieno ja mä tykkäsin kyllä, se oli kesän huippu tai tämmönen kesän, miten mä sen sanon, kesän kohokohta, hienoin tapahtuma minun mielestäni ja toivomme, että pääsemme nyt tulevaankin Chicagoon, odotan sitä kyllä innolla. Mutta joo, nyt päästään aloittamaan off-seasoni. Auto on jo tällä hetkellä, kun mä tätä kuvailen, niin purettu ja siellä näkyy kilppari riehuu tuo terrarion nurkassa. Niin siihen tulee nyt aika paljonkin kaikennäköistä muutosta. Koppa on vielä ihan hyvä viime kauden jäljiltä. Sehän käytiin silloin läpi, että niin radikaalia ei tulla tekemään, että tarvitsisi koppaa käyttää korigrillissä sun muuta. Mutta meillä vaihtuu, nyt sen verran sanon, että meillä vaihtuu moottori. Se on ostettu uusi. Se on ihan kilparadoilta tuttu Suomi Driftingissä. Ei ruveta tekemään itse alusta loppuun uutta, vaan tulee toinen. Se ei ole V8, se on Turbo 6. Ja joo, nyt päästään sinne ja toivottavasti me saadaan seuraava video tässä nyt sitten ASAP. Ja ylipäätään tää videotahti jollain tapaa kontrollissa. Meillä on ollut vähän ongelmia ton videoiden lataamisen suhteen YouTubeen. Se kestää aina tuhottoman kauan. Varmaan, mitä mä sanoisin. Parhaimmillaan videoita on niin kuin yritetty ladata koneelta YouTubeen joku vuorokausi.
niin se vähän silleen latistaa tätä videohommaa. Siihen pitäisi koittaa keksiä, mutta kun perämättä saa asuu, niin se on sitten noin nettiyhteydet sun muut mitä on, että siihen koitetaan nyt keksiä, että saataisiko me siihen joku, että pääsisi esimerkiksi jonkun luona aina sitten sen verran vieraileen, että sais ladattua ne siihen jotenkin kivuttomasti nopeeta tai jotain. Mutta nyt tämä video pakettiin. Käykää ostamassa liput Chicago Drift 26 ja aloitetaan off-seasonin seuraavalla videolla sitten jo päästään itse auton kimppuun. Hei hei!